Ja vielä tervetuloa viimeistä kertaa katsomaan meidän Turun seudullisen joukkoliikenteen videosarjaa. Eli tää on tosiaan tämän sarjan viimeinen video, ja tähän mennessä me ollaan käyty läpi jo joukkoliikenteen historiaa, nykytilannetta ja meidän ehdotuksia joukkoliikenteen parantamiseksi. Ja viimeisenä tässä sarjassa meillä on jäljellä meidän infrasuunnitelmien esittelyt. Tosiaan nämä meidän suunnitelmat on jaettu 3 eri vaiheeseen ja niiden toteutus tulisi myös tehdä tässä vaihejärjestyksessä. Huomioitavaa on, että meidän linjojen suunnitelmat sopivat parhaiten vaihtoehto 3 kanssa. Käydään kuitenkin nopeasti läpi tässä nykyisen joukkoliikenteen infrastruktuuria. Bussiliikenne on Turun seudulla käytetyn joukkoliikenteen muoto, joten myös bussit tarvitsee laadukkaan infran. Turun seudulla käytetyimmät pysäkit on yleensä varustettu katoksilla ja aikataulunäytöillä. Normaalien pysäkkien lisäksi on myös suurempia vaihtoasemia, joista tunnetuimmat on varmaankin Kauppatori, Puutori ja linja-autoasema. Kertauksena voi vielä sanoa, että Kauppatorilla risteää käytännössä kaikki Fölin linjat. Terminaalialue jakautuu 4 korttelin alueelle, missä sijaitsee yhteensä 27 pysäkkiä. Seuraava merkittävin terminaali on Puutori, mistä pääsee muun muassa Turun saarille ja muualle Föli-alueen reuna-alueelle. Viimeisenä näistä on keskustassa linja-autoasema, josta lähtee Föli-alueen ulkopuolisia Seutu Plus-linjoja, kuten Paraisille ja Mynämäen suuntaan. Mutta seuraavaksi siirrytään Varissuon liikekeskukselle. Liikekeskuksen ensimmäisessä kerroksessa sijaitsee 2 laituria, toinen keskustan suuntaan ja toinen Littoisten suuntaan. Näiden lisäksi on seutukuntien keskustoissa omat pienet linja-autoasemat, mutta ne eivät eroa mitenkään normaaleista pysäkeistä. Viimeinen maininnan arvoinen on Moikoinen, josta kulkee kaikki Hirvensalon runko- ja liityntälinjat. Moikoisten vaihtoasemalla on 4 pysäkkiä ja Drive-in Hesburger. Hesburger on mainittu, koska turkulaisihan tässä ollaan. Mutta nyt, kun on tämä pysäkki-infra käyty läpi, voidaan siirtyä käsittelemään tiestöä. Turussa on 5 joukkoliikennekatua, joista 2 sijaitsee keskustan alueella. 2 satamassa, joista toinen on rakenteilla, ja 1 Raunistulassa. Keskustan joukkoliikennekadut ovat Kauppatorin ympärillä olevat osuudet Eerikin kadusta ja Aurakadusta. Satamassa 3 Katarinan Boulevardi on joukkoliikenteelle tarkoitettu ja rakenteilla on pätkä Linnankadusta Turun linnalta uudelle matkustajaterminaalille. Ja viimeinen näistä on Raunistulan joukkoliikennekatu, joka kulkee radan vartta välillä Virusmäentie, Ramstedin katu. Katu ei tosin ole vielä valmis pitkittyneiden viimeistelytöiden takia. Joukkoliikennekatujen lisäksi Turussa on muutamia bussikaistoja, joista merkittävimmät ovat Maarionkadulla, Kaskenkadulla ja Uudenmaan kadulla. Tosin näillä kaduilla on vain yhteen suuntaan kaistat. Tästä bussi-infrasta voisi viimeisenä mainita, että Varkkavuoren kadulla on hyvin pieni bussikaista. Mutta nytten, kun tämä infra on käyty läpi, voidaan siirtyä raideliikenteeseen. Turusta kulkee rautatie Loimaan kautta Toijalaan, rautatie Salon kautta Helsinkiin sekä rautatie Uuteenkaupunkiin. Merkittäviä ratahaaroja ovat myös Matkustajasatamaan kulkeva rata, Pansion satamaan kulkeva rata ja Naantalin kulkeva rata. Föli-alueella ainoat käytössä olevat asemat sijaitsevat Turussa. Nämä kyseiset asemat ovat Kupittaan asema, Turun päärautatieasema sekä Sataman asema. Niihin kulkee vuoroja sataman aikataulujen mukaan. Tosin tämän radan liikenne tullaan siirtämään uudelle reitille, kun uusi rata Pahaniemen kautta Turun satamaan valmistuu. Näiden asemien lisäksi Pernon telakalle kulkevan haaran varressa on 1 asemalaituri. Kyseinen on Turkuhallin seisake, joka on ollut lähinnä tilausvuorojen käytössä, eikä täten seisakkeelle ole ikinä järjestetty linjaliikennettä. Asemien jälkeen voidaan siirtyä käsittelemään itse raiteita. Kaikki Varsinais-Suomen radat ovat yksiraiteisia, ohituspaikoilla varustettuja ratoja, paitsi Turku-Kupittaa väli, mikä on 2-raiteinen. Ohituspaikkoja on 2 tai 4, riippuen tietenkin rataosuudesta. Aloitetaan infran käsittely tarkemmin rataosuuksista, mille ei tällä hetkellä ole, mutta mille on suunniteltu henkilöliikennettä, eli Uudenkaupungin ja Naantalin radat. Rata alkaa Turusta ja kulkee Raisioon, jossa se erkanee Naantalin ja Uudenkaupungin suuntiin. Uudenkaupungin radalla on 2 ohituspaikkaa, joista toinen on Mynämäellä ja toinen on Uudenkaupungin ratapihalla. Raision ratapihasta olisi mahdollisuus tehdä ohituspaikka, jos ratapihalle asennettaisiin 2 vaihdetta lisää. Raisiosta erkaneva Naantalin rata on sähköistämätön 1-raiteinen rata, missä ainoa ohituspaikka on Naantalin ratapihalla.
Ja tästä voimme siirtyä osuuksille, missä on tälläkin hetkellä matkustajaliikennettä, joista ensimmäisenä on Turku-Toijala-rata. Varsinais-Suomen alueella rata kulkee Turun, Liedon, Auran, Pöytyän ja Loimaan kuntien alueella. Ohituspaikkoja on radalla 4, joista 3-raiteinen ohituspaikka Jäkärälässä ja 2-raiteisia Auran eteläpuolella Kyrössä ja Loimaalla. Ainoa asema tämän radan varrella, jossa on matkustajaliikennettä Turun päärautatieaseman lisäksi, on Loimaan asema. Ja viimeisenä meillä on vuorossa rantarata, eli rantarata lähtee Turusta, kulkee Paimion kautta Saloon ja lopulta Helsinkiin. Kuten aikaisemmin kerrottiin, radan ainoa 2-raiteinen osuus on päärautatieaseman ja Kupittaan välillä. Tämän jälkeen rata on 1-raiteinen koko loppumatkan Varsinais-Suomen alueella. Tosin radalle on mietitty oikaisuja ja 2-raiteistamista koko matkalta Salosta Kupittaalle. Tällä hetkellä radalla on 2 ohituspaikkaa Salon ratapihan ja Kupittaan välillä, Piikkiössä ja Paimiossa. Ainoat käytössä olevat asemat tällä rataosuudella ovat Kupittaan ja Salon asemat Turun päärautatieaseman lisäksi. Viimeinen esittelemätön rataosuus Turun seudulla on satamarata, joka tällä hetkellä kulkee Turun keskustan laitamaa pitkin satamaan, missä sijaitsee rataosuuden pääteasema. Ja tosiaan sataman uuden matkustajaterminaalin yhteyteen rakennetaan uusi asema, johon uusi ratalinja kulkee Pahaniemen kautta päärautatieasemalle. Ja näin, me ollaan tosiaan saatu käsiteltyä merkittävimmät rataosuudet, ja nyt me voidaan siirtyä esittelemään Turun ja Varsinais-Suomen kehittämiä joukkoliikennesuunnitelmia. Ja tässä taas loogisesti aloitetaan linja-autoliikenteestä. Eli tosiaan suunnitelmissa on jo uusien joukkoliikennekaistojen käyttöönotto Uudenmaankadulla, Hämeenkadun ja Itäisen Pitkäkadun välillä ja Aninkaisten kadulla välillä Maariankatu, Läntinen Pitkäkatu. Ja nämä kaistat ovat myös osa Turun raitiotieprojektia. Tämän lisäksi Voimakadulle Itäharjulla tulee uudet joukkoliikennekaistat ja Joukahaisen joukkoliikennesilta, josta on yhteydet myös Kupittaan rautatieasemalle. Merkittävin muutos tässä olisi matkakeskuksen rakentaminen. Eli suunnitelmiin kuuluu matkakeskuskompleksin rakentaminen linja-autoaseman ja rautatien päälle. Siinä olisi saman katon alla linja-autoasema ja rautatieasema. Ja tämä rautatieasema ihan nykyisen lailla palvelisi kaukojunia, mutta myös tulevaa ja lähijunaverkostoa. Turun seudun lähijunat suunnitelmien mukaan kulkisi nykyistä ratainfraa käyttäen Uuteenkaupunkiin, Loimaalle, Saloon ja Naantaliin. Tosin Naantalin osuus tulisi vielä sähköistää, jotta siellä olisi mahdollisuus kulkea sähkökalustolla. Asemien sijainnit ovat vaihdelleet suunnitelmien välillä, mutta käytetään tässä Turun kaupungin käyttämää linjakartastoa. Koko verkostoon olisi tarkoitus tulla 30 asemaa, josta 4 on tällä hetkellä käytössä. Ja 26 asemaa olisi tarkoitus rakentaa. Näistä 10 Uudenkaupungin radalle, 3 Naantalin radalle, 7 Turku-Toijala radalle ja loput 6 rantaradalle. Uudenkaupungin radalle uudet asemat olisivat Jäkärälä, Nuorikkala, Masku, Nousiainen, Mynämäki, Hietamäki, Vehmaa, Kalanti, Uusikaupunki ja Kalaranta. Naantalin radalla pysäkit olisivat Tikanmaa, Tammisto ja Naantali. Turku-Toijala radalla asemat olisivat Kärsämäki, Urusvuori, Jäkärälä, Lieto, Aura, Kyrö ja Mellilä. Ja viimeisenä rantaradan asemat, joita olisivat Varissua, Littoinen, Piikkiö, Paimio, Hajala ja Halikko. Ja nämä asemat olisivat uudelleen rakennettavia. Kuten on jo aikaisemmin kerrottu, lähijunan käyttöönoton yhteydessä kunnostettaisiin muutamia osuuksia ja sähköistettäisiin Naantalin rata. Lisäksi suunnitelmissa olisi kaksoisraide rantaradalle ja pysäkki-infran rakentaminen. Mä sanoin, että tästä tulee pitkä juttu, mutta nyt, kun on seudullisen raideliikenteen suunnitelmat käyty läpi, voidaan siirtyä Turun kaupungin raideliikenteeseen, tarkemmin ottaen raitiotiehen eli ratikkaan. Ensimmäisen vaiheen on suunniteltu kulkevan Varissuolta uudelle sataman matkustajaterminaalille Kauppatorin kautta. Ensimmäisen vaiheen jälkeen ei ole tarkkaa tietoa, minne rata laajenisi, mutta todennäköisinä on pidetty seuraavia. Raision haaraa, josta erkanee Runosmäen haara, josta rata jälleen jatkuisi Turun lentoasemalle. Sen lisäksi Hirvensalon haaraa, jonka pääteasema sijaitsisi Moikoisissa, sekä Skanssin haaraa, josta rata jatkuisi Kaarinan keskustaan. Ja näiden lisäksi on myös suhteellisen mahdollisena tullut esiin Pansion haaraa, joka erkanee Kirstinpuistossa, josta se kulkee Pansion satamaan.
Turun kaupunki on suunnitellut koko läntiseen Turkuun yli 40 000 asukkaan lisäystä vuoteen 2070 mennessä, ja kaupunki pitää raitiotietä hyvänä joukkoliikennevaihtoehtona alueelle. Ja tässä olikin kaikki jo erittäin monipuoliset Turun seudun joukkoliikennesuunnitelmat, mutta meillä olisi vähän omia suunnitelmia esitettävänä. Ja näistä ensimmäistä vaihetta pääseekin Joonas käsittelemään. Kiitos Aleksille. Jatketaan. Käsitellään nyt viimeiset ehdotuksemme Turun joukkoliikenteelle. Suunnitelmat siis jaetaan 3 vaiheeseen. Vaiheessa 1 parannetaan bussien kulkua pääväylillä ja keskustan alueella. Vaiheessa 2 parannetaan muita isompien väylien joukkoliikenteen reittejä, jonka lisäksi rakennetaan joukkoliikenteen poikittaisyhteyksiä. Toisen vaiheen jälkeen joukkoliikennekaistojen määrä tulee tuplaantumaan, joka tekee siitä projektin suurimman vaiheen. Viimeisessä vaiheessa 3 parannetaan pienemmillä teillä joukkoliikenteen kulkua. Kyseeseen kuuluisi pysäkkien parannuksia ja joukkoliikenteen varoitusvaloja risteyksiin. Aloitetaan esittelyvaiheesta 1 ja joukkoliikennekadusta. Vaihdetaan tässä välissä esitystekniikkaa hieman, koska infraa koskevat muutoksemme ovat hieman haastavia vain selittää puhumalla. Aloitetaan nyt siis esittelyvaiheesta 1. Ja tässä näette kuvassa suunnitelmien ensimmäisen vaiheen. Ensimmäinen vaihe käsittää ensisijaisesti Turun keskusta-alueen joukkoliikenneväylien rakentamisen. Joukkoliikenneväylien varteen rakennettaisiin kaikille pysäkkeille katokset ja asennettaisiin reaaliaikaiset aikataulunäytöt. Pyöräliikenteen turvallisuutta huomioidaan siten, että pyörätiet ohjataan kiertämään pysäkit, jolloin matkustajien nouseminen ja poistuminen bussista tapahtuisi turvallisesti. Samalla pysäkkien määrää optimoidaan. Pysäkkien määrää kasvatetaan hieman, mutta uusia pysäkkejä sijoitetaan myös strategisesti uusille paikoille. Lisäksi risteyksiin asennetaan joukkoliikenteelle omat liikennevalot sekä tarvittaessa varoitusvalot, jotka parantavat bussien etuajo-oikeuksia ja liikenteen sujuvuutta. Ja nyt vähän tummemmalla näette vaiheen 2. Toisessa vaiheessa keskitytään Turun keskustan ulkopuolisten ja seutukuntien joukkoliikenneväylien rakentamiseen. Parannettavien pysäkkien joukossa ovat erityisesti korkean matkustajamäärän pysäkit, joille lisätään katokset ja reaaliaikaiset aikataulunäytöt. Pysäkkien sijainteja tarkastellaan uudelleen, jotta saavutettavuus ja turvallisuus parantuisivat. Lisäksi useisiin risteyksiin asennetaan joukkoliikenteelle omat liikennevalot ja mahdollisia varoitusvaloja, mitkä parantavat joukkoliikenteen etuuksia ja nopeuttaa liikennöintiä. Ja vielä viimeisenä vaihe 3. Kolmannessa vaiheessa keskitytään runkolinjojen reitteihin, joilla ei ole vielä toteutettu aiempien vaiheiden parannuksia. Toimenpiteet sisältävät pysäkkien kehittämistä katoksilla ja aikataulunäytöillä, joukkoliikennevaloetujen lisäämisillä sekä muutamiin keskeisiin risteyksiin joukkoliikenteen varoitusvalojen asentamisilla. Tässä vaiheessa pyritään varmistamaan, että koko runkolinjaverkko täyttää korkean palvelutason vaatimukset sekä joukkoliikenne on kilpailukykyinen vaihtoehto henkilöautolle koko Turun seudulla. Huomioitavaa on, että vaihtoehdossa 3 ei juurikaan rakennettaisi joukkoliikenteelle erillisiä joukkoliikennekaistoja, vaan joukkoliikenne kulkisi muun liikenteen seassa. Ja tässä olivat suunnitelmat lyhykäisyydessään. Paremmin suunnitelmiin voi tutustua videon alla löytyvistä tiedostoista. Voimme siis siirtyä lyhyen kertauksen pariin. Ole hyvä, Aleksi. No mutta kiitos, Joonas. Ja näin, siinä se nyt oli. Ihan koko videosarja. Ja mennään pienen kertaukseen vielä. Eli tämän koko homman tarkoituksena meillä oli siis tuoda kaupungille ideoita siitä, miten bussilinjastoa voisi pitkällä tähtäimellä kehittää. Kehittää etenkin, jos raitiotien rakentaminen venyy tai jos kaupungin sisäistä raideliikennettä ei tulla rakentamaan. Kolmanteen vaihtoehtoon kuuluvien joukkoliikennekatujen ja kaistojen avulla me mahdollistetaan superbussien liikennöinti ympäri kaupunkia. Eli tämän koko suunnitelman tavoitteena on taata korkea palvelutaso ihan kaikkialle kaupunkiin, eikä pelkästään yksittäisille reiteille. Ja koska tämä verkosto on käsittämättömän laaja, voidaan näitä superbusseja siirtää niille reiteille, missä sitä tarvetta oikeasti on. Taas reiteillä, missä kapasiteetilla ei ole puutetta, voidaan vuoroja ajaa normaaleilla busseilla. Ja kokonaisuudessaan on tarkoitus muodostaa linjasto, joka tukee ihmisten siirtymistä yksityisautoilusta joukkoliikenteeseen. Joukkoliikenteen
priorisoinnilla kaupunkisuunnittelussa me saadaan tehostettua ihmisten liikkumista ja joukkoliikenne on muutenkin resurssien käytön ja tilan käytön kannalta huomattavasti tehokkaampi tapa liikuttaa ihmisiä autojen sijaan. Ja ekstrana tulee vielä se, että nämä joukkoliikenneväylät oikeasti soveltuu tosi hyvin hälytysajoneuvoille, joten niiden vasteaikoja voidaan saada lyhyemmiksi ja joillain reiteillä joukkoliikenne jopa voittaa autoilun nopeudessa. Myös jos julkisen liikenteen hinnat voidaan pitää edullisina, on joukkoliikenteellä kulkeminen halvempaa jatkossakin kuin autolla. Ja tässä kohtaa, jos sinulla, rakas katsoja, on ideoita, millä välillä bussien pitäisi kulkea, millä välillä bussien ei pitäisi kulkea, niin laita kommenttia. Tai joka tapauksessa, jos on mitä tahansa ideoita tai palautetta, niin kommenttia. Me pyritään vastaamaan kaikkiin kommentteihin mahdollisimman hyvin. Ja koska tosiaan koko videosarjan suurin tavoite on herättää keskustelua ja saada Turun kaupunki ymmärtämään, että Turun liikennejärjestelyt eivät ole tällä hetkellä vielä valmiit tehokasta joukkoliikennettä varten, me halutaan, että tämä video saisi mahdollisimman paljon näkyvyyttä, etenkin Turussa. Eli jakakaa niin paljon kuin pystytte, jos on kontakteja jonnekin, ketä voisi asiasta päättää, niin jakakaa ja me jatkamme tämän jakamista Turun kaupungille ja moneen muuhunkin paikkaan, joten katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Me myös toivotaan, että nämä videot on oikeasti ollut informatiivisia ja että näistä on saanut jotain irti, ehkä ymmärrystä historiasta, ymmärrystä nykypäivästä, ymmärrystä tulevasta, ihan mitä vaan. Me ollaan videon teossa täysiä aloittelijoita, joten sen takia laatu ei ole välttämättä mitään parasta. Ja sen takia me ollaan videon alle linkattu myös tekstimuotoinen selostus näistä kaikista muutoksista. Eli sieltä voi mennä lukemaan, katsomaan vähän paremmin karttoja ja tutkimaan ylipäätään, mitä kaikkea me ollaan ehdotettu. Ja tosiaan kiitos jo valmiiksi ihan äärettömän paljon näiden videoiden katsomisesta sekä mahdollisesta jakamisesta. Ja me nähdään varmaan tulevien projektien parissa. Se on moro! Se on moro! Nähdään taas.